niin, tässä on kohta vuosi takana ensimmäisellä sähköautolla Cupra Born pienemmällä akulla, 58 kilowattisella akulla, kohta 40 000 kilometriä ajettu, eli aika paljon kuitenkin. Mutta nyt yllättäen, ehkä vähän itselle yllättäen lähdetään kokeilemaan Teslaa. Oli just automessuilla ja siellä tuli kokeilta useampaa autoa, mutta ei Teslaa, mutta siellä sitten Teslan osastolla, kun istuin Model 3 sisällä, niin myyjä niin aktiivisesti houkutteli koeajamaan, että tässä nyt lähdetään sitten semmoiseen yön yli koeajoon. Ja katsotaan vähän minkälainen se Tesla Model 3 on. Siitä tulee siis tää long range, isompi akkunen malli takavedolla, että siinä pitäisi VLTP olla 700 kilometriä, kun tässä Bornilla on vähän yli 400 kilometriä. Ajellaan tonne Tampereelle moottoritietä ja takas tänne ainakin. Ja 130 varmaan pidetään tässä mittarinopeutta, joten katsotaan vähän minkälaisia kulutuksia siitä tulee. Ja sitten samalla vähän vertaillaan muutenkin, että minkälainen Tesla on sitten sähköautona verrattuna tähän Cupra Borniin. Aika erilaisia autojahan ne on. Katsotaan mitä ominaisuuksia tuntuu olevan parempia ja mitkä sitten ehkä ei ole niin hyviä kuin Cuprassa. Katsotaan löytyykö sellaisia. Mut mites Hanne on mieltä siitä, että lähdetään Teslalla käymään Tampereella? No onhan se ihan mielenkiintoista, että ehkä nyt eniten kiinnostaa just se, että miten pitkälle pääsee, että kun pitäisi päästä huomattavasti pidemmälle. Ja toisaalta sitten myöskin vähän, että minkälaiset sisätilat siinä on, minkälaista on istua ja miltä se tuntuu, että saa nähdä. Saa nähdä joo, katsotaan. Siitä se selviää. Mut palataan sitten, kun päästään vähän pidemmälle. No niin, ensimmäisiä tuntumia Teslalla ajamisesta. Se on tää automaattiohjaus päällä ja näyttää aika hyvin menevän jo, laitetaan hiljemmalle. Noin. Joo, näyttää aika hyvin tässä ohjaavan kyllä ajavan itsekseen. Tämän vakkarin kanssa on ollut kyllä ongelmia, ei tässä nyt oikeastaan vielä tiedä asetuksesta sillä lailla, mutta tuntuu hyppäävän vähän väliä välillä pois päältä ja varsinkin tuolla kaupungissa, mitä yritti ajaa, niin vaikeuksia vähän lisätä tuota nopeutta ja välillä se hyppää pois päältä. En tiedä mitä mä teen, mutta voisi sanoa, että jos tämmöisen perinteisen autoon tottuneelle, niin tässä on aika paljon opettelemista kyllä, että siinä mielessä aika erilainen. Jonkun aikaa joutui myyjän kanssa läpikäymään ekaksi näitä hallintalaitteita ihan siellä hallissa ja nyt tässä sitten yritetään ajaa, mutta kyllähän me saatiin navigointiin tonne Tampereen osoite ja sinne päin nyt mennään tässä. Mutta jaha, vaikeuksia vähän vaihtaa kaistaakin, kun tuossa Audi ajaa tuossa ihan oikeilla. Mutta joo, onks Hannella ensi tuntumaa autosta, että mikä on fiilis? Kyllä tähän ihan hyvin mahtuu, että ihan hyvät tilat, ainakin mä istuin tuossa takanakin vähän aikaa. Niin mut joo, nyt vähän kiinnostaa sitten tää, että kun tähän motorille päästiin, että miten tää riittää tää range ja akun tilanne tässä ja muuten, niin sitä seurailemme. Joo, nopeasti katsottuna tuossa kun katsotaan vaihtaa kaista, lähtee, no niin, lähti se automaattisesti vaihtamaan kaistaakin itse, joo, kyllä. Kyllähän se tässä näyttää toimiva, tiputetaan vähän vauhtia, no. Mutta joo, näytti nyt nopeasti katsoen, että aika pienet oli kulutuksetkin tuossa 80 alueella me nollattiin, toi näyttää nyt 170, eli 17 kilowattia. Vaihdetaan kaistaan, pääsikö? Oho, ei päästä, no sieltä tulee auto takaa. Katsotaan missä vaiheessa se oppis. Yritetään uudestaan. No niin, nyt se vaihtaa, okei. Onhan tässä tämmöistä automatiikkaa, joka nyt ihan sillä suht kiva. Aha, tuli 120 rajoituskin, katsotaan vähän lisää vauhtia sitten.
Joo, no nyt se lähti pois päältä jostain syystä. En tiedä mitä mä tein. Nyt tuli 120, joo, lisätään siitä 130. Jotain kun tässä tekee, mä en tiedä onko se, kun rattista pitää jostain syystä vähän kovempaa kiinni, niin sitten se lähtee itsekseen pois päältä. Että se joutuu olemaan aika ellävarainen. Katsos vaikka se suostuu 130 edes nostaa vakkarin nopeutta. 129 näyttää olevan maksimi. No en tiedä, ehkä tässäkin on joku asetus, jolla sen saisi sitten muuttumaan. No joo, uusi auto ja vähän erikoisempi vielä näihin perinteisiin, niin tässä on paljon opettelemista, mutta joo, jatketaan. No, nyt mentiin vähän itse sitten jo. Mutta joo, no mut palataan, tämmöisiä vähän hajanaisia kommentteja tässä alussa, mutta palataan vähän myöhemmin asiaan, kun on vähän aikaa ajettu, niin lisää. No niin, nyt on ajettu jonkun verran ja vähän seurattu kulutusta. Tuossa toi osamatka A näyttää niinku kulutuksen siitä, kun tultiin motorille 120 alueelle ja nollattiin se 37 kilsaa ajettu ja näyttää nyt, että se veisi 216 wattia kilometriä kohti eli 21,5. Ja kulutus on suurin piirtein samaa luokkaa kuin mitä oli tuossa Bonilla just eilen kun ajeltiin, mutta silloin oli kyllä 5 astetta lämpöisempää, vähän reilu ehkä. Mutta saman verran kulutti, eli se meidän 58 kilowattinen Boni 21,5 tää näyttää tässä nopeudessa kuluttava. Ja selvisi myöskin se, että minkä takia tää ei... No niin, nyt se meni. Okei, mitäköhän se kuvitteli tekevänsä? Jarrutti jostain syystä, vaikka ei ollut mitään. Vähän epämääräistä tässä on tää toiminta tässä vakkarilla kyllä. Tekee välillä vähän erikoisuuksia. Varmaan osaan ehkä oppii ja tottuu, mutta osa tuntuu olevan kyllä semmoisia, että ei oikein tiedä minkä takia. Osan ehkä ymmärtää sitten. Voi olla joku asetus tai joku, jonka sitten voi myöhemmin selvittää. Mutta joo, selvisi, että tässä on rajoitettu. Kun tää on koeajoauto, niin tässä on maksiminopeus rajoitettu 140 ja sen takia me ei päästä sen kovempaa kuin kokeiltiin tuossa vähän painaa kaasua, niin eihän se sen korkeammalle nouse ja sitten vakkariin se ei anna nostaa yli 129, että ei sinänsä kyllä tää vauhti riittää. 130 meidän piti ottaa tähän eikä sen puutu kuin kilometrille, mutta joo, muuten auto vaikuttaa ihan, penkit on ihan suht mukavan tuntuisia ajaa. Ajoasento on ihan hyvä, ratietäisyys saa ihan mukavaksi. Melua nyt ei mitenkään niin kuin havaittavasti enempää ainakaan ole mun mielestä kuin Bonissa. Voi jopa olla ehkä pikkusen vähemmänkin. Että ihan mukava ajaa, mutta tietysti kyllä nämä hallintalaitteet ja tämä tapa ajaa, niin se vaatii kyllä omaa totuttelemista. Että on tää vielä ennen kuin tähän on tottunut, niin vähän tuntuu jonkun verran hankalalta erilaiset toimenpiteet ja toiminnot tässä, mutta olisi kiva, jos ratissa olisi esimerkiksi niin kuin musiikin volyymi, mutta ei ole vielä löydetty, miten se sinne saisi tuosta näytöstä, sen saa sitten kyllä. Mutta kaiken näköistä muutakin, mitä tämmöistä sitten varmaan hiljalleen huomaa. Kaistaa tämä vaihtaa kyllä ihan itsekseen hyvin, kun tässä mennään vilkkua laittamalla ja kaistavahti tuntuu pitävän ihan suht hyvin tän kyllä. Ei tää välillä tuntuu, että pikkusen huojuu edestakas, mutta nyt ajaa pääsääntöisesti kyllä aika keskellä kaistaa ja hyvin, että ei hullumpi kyyti ollenkaan, että. Mutta palataan taas myöhemmin asiaan, kun saadaan vähän lisää kommenttia, vai olisiko Hannella jotain tähän väliin? Jaa, ei nyt varmaan tässä vaiheessa, että mietitään lisää. No niin, tässä kun aillaan Tampereelle päin ja 50 kilsaa varmaan vie 63 kilsaa jäljellä, niin alkaa vähän tulee niin kuin lisää ymmärrystä ja käsitystä tästä autosta ja voisi verrata vähän Boniin nyt ehkä. Ensimmäiseksi täytyy myöntää, että siis tää näyttöhän on niinku ihan huippu.
Siis tää se reagointi, miten tää näyttö reagoi, niin se on jotain ihan erilaista kuin Bonissa. Ja Bonissahan se koko Folkkarin alustan infotainment tuntuu olevankin kyllä niin kuin surkeimmasta päästä, että todennäköisesti näin hyvin reagoivia on muillakin automerkeillä, mutta ehkä ei tällä Folkkari Groupilla ainakaan toistaiseksi ollut. Se onkin ihan epätoivoinen, että se on melkein syy vaihtaa autoa pois, se on niin surkea. Välillä tilttaa ihan täysin ja välillä ei saa millään kännykkää liitettyä siihen ja sitten yleensäkin niin kun näytöstä toiseen vaihtaminen kestää vaikka kuinka kauan ja kun sitä koskettaa, niin saa aina ventata muutaman sekunnin ennen kuin se seuraa sitä mitä koskettaa ja tähän reagoi ihan välittömästi, että näinhän se pitää olla. Siinä mielessä on helppoa ja se nyt mikä on myös selvisi, että minkä takia tuon Vakkarin kanssa nyt ainakin alussa oli aika paljon haasteita, oli se, että tietysti tämä kaupungissa nimenomaan, kun tässä pitää ratista kiinni ja vaihtaa kaistaa ja muuta, niin se Vakkari lähti pois päältä. Siinä nähtävästi oli sitten tämä jonkinnäköinen kaistavahti tai muu sitten päällä jo. Ja sitten mä en saanut sitä päälle, se meni päälle ja lähti pois ja meni päälle ja lähti pois ja mä ihmettelin, että mikä tässä oikein on, mutta sehän on tarkoituskin mennä pois päälle sitten, jos ohjauspyörään tarttuu, kun tää pitää sekä nopeuttaa että myöskin tätä suuntaa tää Vakkari tässä nyt. Muuten niin tiloiltaan tää on varmasti ihan riittävän kokoinen. En tiedä, takapenkki nyt suurin piirtein ehkä samaa koko luokkaa, voi olla vähän isompikin kuin Bonissa. Ajo muuten on ihan mukavaa. Se mikä täytyy sanoa, että näin nopealla ajamisella niin ei näihin hallintalaitteisiin kyllä totu vielä, että kyllä tässä viiksiä kaipaisi ja muuta, josta saa sitten erilaisia asioita tehtyä aika helposti. Varmaan aikaa myöten näihinkin tottuu enemmän, mutta se, että niin kuin nämä pari pyörillä, mitkä tässä ratissa nyt on, josta säädellään erilaisia asioita, niin että ne sitten täältä hallintalaitteista sitten vaihdetaan mitäkin tehdään, niin kyllä se vähän haastavalta tuntuu. Että kyllä tämä totuttelua vaatii tämä auto ainakin tämmöiselle vanhemmalle herrasmiehelle, joka nyt on yli 40 vuotta tottunut ajamaan semmoisilla perinteisemmillä. Mutta auto sinänsä on ihan mukavan tuntunen ja kulutukset näyttää olevan suht hyviä. Et jos miettii meidän Boniin, niin kyllähän täällä pääsee niin paljon pidemmälle kuin sillä. Tietysti se on pikkuakkunen. Ja jos miettii vähän hintaa, niin Bonit lähtee nyt pikkuakkunen 40 500 eurosta ja isoakkunen on 43 500, joka nyt ehkä suurin piirtein rangeilta nyt voisi olla vähän vertailukelpoinen tämän kanssa. Akkukoko on suurin piirtein sama ja kulutus ainakin tässä moottoritiellä tuntuu olevan aika samanlainen. Ehkä tää vähän vähemmän vie, koska nyt ajetaan niin kylmässä säässä. 2 astetta vaan lämmintä. Mutta että nää nyt sitten maksaa jonkun 47-48 tää long range takavetonen, että siihen joutuu sitten muutaman tonnin laittaa vielä Bonin jälkeen sitten lisää rahaa. No onhan tää autona muutenkin tietysti sitten erilainen, että se on makukysymys sitten mistä tykkää. Mutta ei, ihan mukavaa kyytiä. Mitäs vaimo eli päättävä eli sanois? Sitten kun Bonista tulee aika luopua, niin vaihdettaisiko Teslaa vai olisiko uusi Boni vai joku kolmas vaihtoehto? Jaa, siinä vaiheessa täytyy varmaan sitten kokeilla useita vaihtoehtoja, mutta kyllähän tääkin ihan tässä kulkee takapenkkiä vielä jäin miettimään niitä, että kyllä tää, mutta niin se on Bonissakin, että 4 isolle ihmiselle sopiva, että toi on aika pieni sitten toi keskipaikka tossa, että se on varmasti näin, joo, se on varmasti näin, että siis leveyssuunnassa niin 3 aikuista täytyy olla iso auto ennen kuin 3 aikuista menee sinne. Niin. Sinne, että se on tietysti ihan selvä kyllä, että. Mutta tietysti tää
Kaistavahti toimii hyvin. Meillä ei Bonissa edes ole kaistavahtia, siinä mielessä niin tää on aika lepposaa tää moottoritiellä ajeleminen kyllä, että tässä paljon tarvitse. Kun vähän sinne päin kattelee, että missä mennään aina välillä. Muuten tää menee ihan hyvin. Vaihtaa tietysti nämä kaistatkin ihan sillä mukavasti. Kun nappia painaa, niin se menee sitten sinne toiselle kaistalle. Että tällä ei aika lepposaa. Kyllä mä voin ymmärtää, että on moni tykkää Teslasta ja tykkää Teslalla ajaa. Ja olihan se liikekin ihan täynnä, kun me käytiin katsomassa, niin siellä oli jokaisen Teslan luona vaikutti olevan niin kuin perheitä vielä, että siellä oli lapsiakin mukana, kun tutkittiin. Että siinä mielessä nämä maskin operaatiot ja Teslan myynnin laskut ei ainakaan nyt tänään näkynyt, kun on lauantai, niin näkynyt siellä Teslan liikkeessä. Kyllä siellä ihmisiä oli tutkimassa Tesloja. Että saatiin jonottaa jonkun aikaa ennen kuin saatiin tämä auto alle. Näin oli. Mutta hyvä. Katsotaan, jos tulee vielä jotain lisää kommentoitavaa tässä matkan varrella, mutta ihan mukavaa kyytiähän tämä Tesla meille antaa, ei sitä voi kieltää. Joo, niin mukavaa kuin tämä tosiaan tuntuu, itse asiassa aika lepposaa tämä ajaminen on, ei tässä moottoritiellä oikeastaan pitää kättä vähän lepuuttaa tässä ratilla ja painelee vilkkukytkimiä vasemmalle ja oikealle, kun ajaa auton ohi. Niin se on ihan mukava, mutta yksi ihmeellinen hässäkkä tähän tuli kyllä. Just ohitettiin toista autoa ja olin palaamassa oikealle kaistalle takas sen auton eteen ja olin painanut tuon vilkun ja se lähti palaamaan takas kaistalle. Siinä oli samaan aikaan Erkani liittymä ja yhtäkkiä tämä meni niin kuin sekaisin kyllä jotenkin. Heitti vakkarin pois päältä ja samaan aikaan tietysti regenerointi rupesi jarruttaa ja me oltiin jo puoliksen palattu oikealle kaistalle. Ja siinä oli auto takana yhtäkkiä mennessä ajaa niin kuin meidän perään. Ei se nyt niin lähellä ollut, mutta epämiellyttävä tilanne. Ja jotenkin tuntui, että rattikin ekaksi reagoi vähän niin kuin automaattisesti mennä sinne liittymään tai jotain muuta vastaavaa. Totta kai sitä sitten painoi saman tien kaasua lisää, ettei lähdetty jarruttamaan takana tulevaa ja käänsi rattia itse eikä siinä mitään, mutta oli se vähän yllättävä. Että kyllä tässä hereillä joutuu olemaan. Tämä voi tehdä satunnaisesti vähän yllättäviä liikkeitä ja se oli mielenkiintoinen. Mutta muuten voi tietysti todeta, että kulutus on pikemminkin itse asiassa laskenut. Nyt se näyttää olevan aika tarkkaa 203 wattituntia kilometriä, 20,3 kilowattia 100 kilometriä kohti. Se on kyllä vähän. Selvästi se on kyllä vähemmän kuin Bonilla, kun ottaa huomioon, että se on 2 astetta. Me päästään tommoseen kulutukseen tällä nopeudella kesällä, kun on jotain 15-20 ja lämpöisempää, mutta ei 2 lämpöasteessa millään. Että rangein puolesta tämä on kyllä oikein mukava tämä auto ehdottomasti, mutta toi oli pikkusen yllättävä tämä tempaus tuossa, kun liittymä tuli oikealle ja itse oltiin palaamassa ohituskaistalta takaisin oikeanpuoleiselle kaistalle ja liittymä. Niin Enäs tulla uusi reitti. Joo, en tiedä takana tuleva, kun vaihdoin sen eteen, niin varmaan voi olla, että muutama kirosana pääsi, kun Tesla edessä rupesi poukkoilemaan yhtäkkiä, että se oli vähän epämiellyttävä. Onhan näissä vielä kehittämistä selvästi näissä automaattisissa, niin mukavia kuin nämä sinänsä onkin, että ihan kivahan toi, että tossakin näkee, kun mä vaihdan kaistaa automaattisesti ja vaihtaa, niin näkee, että missä se takana oleva auto on ja onko siellä, että sinänsä kivoja lisäjuttuja, mutta ei ne 100% toimi. No, palataan vielä, jos tulee jotain muuta sanottavaa, mutta kohta me ollaan itse asiassa 14 kilometriä, niin aletaan tuleen Tampereelle. Joku huomio vielä tässä moottoritiellä, kun ajetaan. Joo, Tesla-kuski, jos tätä kattelee, niin varmaan saa harmaita hiuksia päähän, kun tässä tämmöinen vanhempi herrasmies ei tiedä, miten tätä ajetaan, mutta kyllä niitä viiksiä jotenkin kaipaa, että tässä tuli vähän hölmösti kaveri yllättäen ihan eteen, niin teki mieli väläyttää pitkiä, että hei, mä olin täältä tulossa, mutta en mä tiedä miten tästä pitkiä väläytetään, niin kuin miten saadaan päälle. Kyllä mä tietysti löysin täältä, mistä saa niin kuin valot. Tässähän on ratissakin tuo valopaini, niin se tulee tänne sitten. Mutta miten tästä väläytetään pitkiä, niin en minä tiedä vieläkään
kun pidetään painettuna, niin no joo. Okei, Tesla-kuskit saa varmaan harmaita hiuksia, jotain täytyisi opetella se, mutta kyllä tässä niin sanotusti viiksiä kaipaa kyllä, kun niihin on tottunut. En tiedä, kai näihinkin sitten tottus sitten oppis käyttämään, mutta ei se ainakaan ihan hetkessä tapahdu. Mutta eiköhän me tässä aleta tuleen Tampereelle, niin varmaan nämä on niitä viimeisiä kommentteja nyt sitten ainakin tällä erää, kun ajetaan Tampereelle päin. Joten joo, Tampereelle päästiin kyllä hyvin ja varausta akussa on ihan hyvin vielä virta, että kyllä tällä pitkälle pääsee. Et siinä mielessä mukava kyllä, ei tarvitse turhaan usein pysähdellä.